ja naiset, hyvät ala-astelaiset. Ne on papukaija ja mä oon itsekä aina. Välitunnilla mä en nuole mun näppee. Vedä räppei, vedä päkkee, keinujen päältä ja penkei. Missä lämmö pilataan fuutista? Ja talvella sukkulat kuningaasta. Leikissä mukna aina täysillä mä oon, sillä mä oon. Jokuri kisadaa, joku tulee valittaa. Yrittää hakata mua rylkeellä tai sanoilla. Pitää varoittaa, sun pitää laputtaa. Ennen kuin servo kampanee, kun mä kiinnitan kertaa siirrosta. Oon ollut, oon ja tulee. Oon ollut, oon ja tulee. Oon ollut, oon ja tulee. Ala-asteen kingi. Vähän ussaa, vähän kässää, vähän hissaa, etkö sä kässää? Mitä jänkää? Mitäs tässä? Ihan siistii olla sitten on seuraavaksi englantia. Ruokataukko, sitten rehtori